Hyvää huomenta kaikille. Mä oon Juha Pyötsiä. Mulla on pitkä virkamiestausta, mutta viimeiset 10 vuotta mä oon ollut kemianteollisuus Herryssä töissä. Ja nyt on ikävä tilanne siinä mielessä, että mun kollega tai kumppani, kommenttikumppani Kari Mäkelä on sairastunut eikä pääse kertomaan omaa puheenvuoroa, mutta Kari Haarin kommentoisi varmaan jotain tämän jälkeen. Mutta mä saatan sen takia vähän ylittää aikanikin tässä esityksessä, mutta mun lähtökohta on se, että mä yritän nyt kertoa sitä, mikä on kemianteollisuuden vastaus tähän ongelmaan, millä tavalla tästä pääsisi eteenpäin ja mitä tässä asiassa voisi tehdä. Mä en ole tutkija, mä en osaa esittää sellaisia lukuja ja taulukoita hienoja, mutta käytännön kokemusta työtilanteesta ja mitä työpaikoilla voi tehdä. Ja mä ensiksi totean tällaisen, jonka mä sain vasta perjantain. Euroopan työntekijäjärjestö Industry All, sitten työnantajajärjestö ja kemianteollisuus on tehnyt yhteisen aloitteen siitä, millä tavalla niin työperäistä syöpää voidaan torjua ja nimenomaan työsuojelulainsäädäntöä tehostamalla. Se on itse asiassa sitä samaa. Se on todennäköisesti lähtenyt siitä samasta konventiosta, jonka Leo esitteli. No sitten liikkeelle. Meillähän on erittäin tiukka EU-lainsäädäntö, REACH-asetus, jonka periaate on no data, no market. Ja yritystoiminnan ja erityisesti vastuullisen yritystoiminnan lähtökohta on täyttää lainsäädännön velvoitteet. Ja tätä työtä on nyt tehty REACHin voimaantulon jälkeen. Euroopan kemikaaliviraston sivulla on luokitus noin 120 000 aineesta. Siellä on noin 2 miljoonaa tutkimustiivistelmää ja aineita on rekisteröity tällä hetkellä 15 000. Ja viimeinen rekisteröintivaihe, johon odotetaan eniten aineita, puuttuu vielä. Tämä asetuksen toimeenpano on tullut toistaiseksi maksamaan EU-tasolla yrityksille noin 5-10 miljardiin euroa. Ja se viimeinen on arvioitu, se viimeinen vaihe on ehkä kallein. Ja se puuttuu näistä luvuista tietysti vielä. Ja mikä tämä REACHin iso merkitys on siinä mielessä, että se on tavallaan seula, jonka läpi pitää kaikkien kemikaalien käydä ennen kuin ne aineet pääsee varsinaiseen käyttöön. Tässä rekisteröinnillä jo käytössä olevat aineet katsotaan ja sitten kaikki uudet tulee käymään sen saman seulan läpi. Eli sillä on iso ennaltaehkäisevä merkitys ja kai se sitten alkaa näkyä Euroopassa jossain vaiheessa. Sen lisäksi on yrityksillä erilaisia vapaaehtoisia vastuullisuusohjelmia ja Suomi on sellainen, mitä sanoisi, johtavassa roolissa tällaisessa Kanadasta lähteneessä Responsible Care-ohjelmassa, jossa selvitetään ja erilaisin keinoin, jotka ei niin kuin lähde lainsäädännöstä suoranaisesti, millä tavalla työhyvinvointia ja työturvallisuutta, työterveyttä parannetaan. Ammattisyöpien torjunta on osa tätä kokonaisuutta. Meillä ei ole mitään varsinaista ammattisyöpäohjelmaa, vaan se on osa tätä muuta toimintaa. Ja mä pari sanaa sanon tästä Responsible Care-ohjelmasta sen takia, että nyt on ohjelman 25-juhlavuosi. Eli se on kestävän kehityksen vastuullisuusohjelma. Mukana on Suomessa 100 yritystä, kattaa 80% meidän tuotannosta ja 60% henkilöstöstä, ja se alkoi vuonna 1992. Se, missä Suomi on johtava, meillä on 50 indikaattoria, joita seurataan työpaikoilla, niitä tulee koko aika lisää, ja siellä on sellainen periaate, että yritykset raportoivat näiden indikaattorien muutoksista joka vuosi. Ja sitten katsotaan, mikä se kehitys on, ja tulokset on julkisia, ne on meidän verkkosivuilla. Ja toinen, mikä tässä on aika tärkeä, meillä on yhteistyö palkansaajajärjestöjen kanssa, eli Tiimiliitto, Pro ja ylempien toimihenkilöiden liitto, kaikki on mukana tässä. Ja me pidetään useita kokouksia vuosittain, jossa mietitään, mitä uutta voitaisiin tehdä, miten voitaisiin parantaa kemianteollisuuden työntekijöiden työturvallisuutta. Eli tämä on elinkeinopoliittista yhteistyötä, tämä poikkeaa siitä varsinaisesta työmarkkinayhteistyöstä aika paljon.
mukana. Siinä on noin 60 maata, mutta se aktiivisuus maittain vaihtelee, miten ne on mukana. Ja tässä on se pitkän ajan kehitystrendi. Se lähti kestävästä ja turvallisesta tuotannosta, sitten kestävät ja turvalliset tuotteet ja sitten luonnonvarojen kestävä käyttö. Ja periaatteena on jatkuva parantaminen. Koko aika verrataan lukuja vanhoihin ja katsotaan, mennäänkö eteenpäin. Ja mitä on saavutettu? Tässä on näitä lukuja. Nämä on suhteutettu tuotantomäärään. Tapaturmataajuus vähentynyt 84%, energiankulutus 22%, loppusijoitettava jäte 55%, vedenkulutus 54% ja kasvihuonekaasupäästöt 21%. Eli tuloksia on saavutettu ja se on hyvä asia. Tässä on sellaisia asioita, mitkä meillä on tällä hetkellä työn alla keksitty yhdessä palkansaajaosapuolen kanssa. Meillä on turvallisuuspalkinnot, meillä on turvallisuuden kummiverkostot, eli firmojen turvallisuusihmiset kiertää firmasta toiseen ja katsoo, mitä siellä olisi parannettavaa. Eli ne välittää turvallisuuteen ja myös päästöpuoleen liittyviä kokemuksia ja kommentoi toisille, että eikö tuon voisi tehdä toisella tavalla. Se tuo, niin kuin, miten sanoisi, käytännönläheisemmän otteen näihin asioihin. Sitten meillä on prosessiturvallisuuden kehittämistä, security-puolen eli turvaohjeiden antaminen yrityksille. Sitten meillä on hyvää huomista työhyvinvointihanke. Eli tämähän on tämä sairastuminen, niin kuin äsken oli esillä, niin kokonaisuus, jossa pitää kaikki asiat ottaa huomioon. Sitten me ollaan menty oppilaitospuolelle. Me kehitetään myös oppilaitospuolella turvallisuuspuolen asioita. Ja muun muassa niin tuo meidän turvallisuuspalkinto, niin meillä on oppilaitossarja nyt ensimmäisen kerran, missä katsotaan, että mitkä oppilaitokset ottanut tämän asian huomioon, niin ne voi saada palkinnon myös. Ja sitten tehdään paljon yhteistyötä viranomaisten kanssa. Meillä on workshoppia, koulutuksia, yhteisiä workshoppeja, yhteistä koulutusta ja yhteisiä aloitteita asioiden kehittämiseksi. Ja kun Kari ei päässyt tänne, niin Kari sai kuvansa kuitenkin. Tässä on Team-lehdestä ihan tuore numero 15.2., missä kerrotaan, miten tämä yhteistyö on toiminut. Ja siinä on Merja Vuori meiltä ja Kari Mäkelä Tiimiliitosta, missä kerrotaan, miten hommia on yhdessä tehty. No, tässä on sitten tähän syövän torjuntaan niin kemianteollisuuden tai kemianteollisuus ry:n näkökulma. Ja sellaisia asioita, että meillä pidetään tärkeinä. Ja ensimmäinen periaate on se, että me kannatetaan työsuojelulainsäädännön riskiperusteista lähestymistapaa. REACH on hyvä, niin kuin mä sanoin, se on erittäin hyvä suodatin, missä karsitaan haitalliset aineet prosessista alkuvaiheessa pois. Mutta sitten kun mennään työpaikoille, missä erilaisia aineita käytetään ja erilaisia aineita syntyy, näitä kemiallisia tekijöitä, niin siellä REACH toimii huonommin. REACH lähtee siitä, että aineiden vaaraominaisuuksia vertaillaan ja sitten sieltä niin sanotut pahat aineet poimitaan pois. Ja siinä riskinarvioinnilla ei ole niin suurta merkitystä, kun on totuttu työturvallisuuspuolella. Ja tämä REACH toimii sen takia usein huonosti työpaikoilla. Esimerkiksi kemialliset tekijät on ulkopuolella sen takia, että yksikään kemikaalien valmistaja tai maahantuoja ei tee kemiallisia tekijöitä, ne syntyy siellä työpaikalla. Samoin katalyyttien kanssa meillä on ongelmia, se on hankala, ne on yleensä suljetusprosesseissa olevia aineita ja niihin kohdistuvat lainsäädäntövelvoitteet on rankkoja, vaikka niistä on yleensä hyötyä. Suljettuja prosesseja käytetään hurjan paljon, mutta kun ne raaka-aineet laitetaan sinne prosessiin, niin ne on REACHin piirissä ja niihin voi kohdistua rajoituksia, jotka on meidän mielestä epärelevantteja usein. Ja suojainten käyttöön suhtaudutaan REACHissä vähän, miten sanoisi, kaavamaisemmin kuin työsuojelupuolella. EU:n työsuojelulainsäädäntö, kuten syöpädirektiivi ja kemialliset tekijädirektiivi ja kansalliset HTP-arvot on käytännössä toimiva, kattava ja hyväksi havaittu työkalu tässä työperäisen syöpävaaran torjunnassa ja sitä puolta me halutaan kehittää ja siihen tämä tavallaan tähän EU-lainsäädäntöön ja kansalliseen lainsäädäntöön liittyy tämä
Eurooppa-tasoinen aloite. Me ollaan vaan tätä yhteistyötä tehty aika pitkän aikaa jo Suomessa tämän meidän ohjelman kautta. Pelkkä sääntely ei kuitenkaan riitä. Erityisesti pienet yritykset tarvitsee myös käytännön työkaluja, tukea, koulutusta säädösten toimeenpanossa. Ja se, mikä on tärkeä, joka tässä on tullut hyvin vahvasti esille, on se, että kaikkien riskitekijöiden torjuntaan on kiinnitettävä huomiota. Sieltä ei voi poimia tiettyjä, niin kuin esimerkiksi syöpävaaraa aiheuttavia, vaan se on kokonaisuus ja kaikki on laittava samalle viivalle ja katsottava. Ja syytekijät on identifioitava mahdollisimman kattavasti ja tarkasti, jotta toimenpiteet voidaan kohdentaa oikein. Ja tämäkin asia on tullut tässä jo esille aiemmin. Sitten tässä on yksi taulukko, ja tämä on itse asiassa sama brittiläinen tutkimus, vaikka tämä on itse asiassa Etuin sivulta otettu, mutta kun tämä oli niin selkeä, niin mä valitsin tämän. Ja tässä ei sanota, että on se brittiläinen, mutta näin on. Ja tässä nyt mä havainnollistan sitä, että kun katsotaan, mitkä on kemianteollisuuden tuotteita varsinaisesti, niin tuossa todetaan ensin, että 25% syövän syistä tulee 10 tärkeimmästä tekijästä, ja siellä on niin tuo ETS, eli ympäristön tupakansavu 10. ja sitten siellä mennään. Siellä on epäpuhtauksia, siellä on eri töitä, siellä on paheja, jotka on usein kemiallisia tekijöitä, dieselpakokaasut kemiallisia tekijöitä, kvartsi kemiallinen tekijä, auringonsäteily, mineraaliöljyt, vuorotyö ja asbesti, jos mennään tuonne suurempaan päin. Ja varsinaiset kemikaalit, niin ne alkaa tuosta tetraklorietyleenistä alaspäin. Ja sielläkin on tietysti joukossa vielä kemiallisia tekijöitä. Ja nämä kaikki aineet, jotka tässä kärjessä on kromia lukuun ottamatta, on sellaisia, joita käytetään Suomessa erittäin vähän. Ja näistä niin esimerkiksi REACH-asetuksen ulkopuolella on näistä tärkeistä tekijöistä suurin osa. Ja siihen kysymykseen, voidaanko syöpävaara torjua, niin mä oon vakuuttunut siitä, että ainakin tarkoituksella tuotetuista kemikaaleista, eli valmistetuista ja maahantuodusta kemikaaleista, aiheutuvat työperäiset syövät voidaan ehkäistä, ja niiden osuus on nyt jo niin pieni, että ei voi sanoa, että ne on jo ehkäisty, mutta se merkitys alkaa olla aika vähäinen, niin kuin näkyy tässä edellisessä, eli sunin luennossa. Ja kemianteollisuudella on vain yksi mahdollisuus hoitaa näitä asioita. Kemianteollisuus luottaa laadukkaaseen tutkimukseen ja riskinarviointiin, jossa otetaan huomioon altistus- ja vaaraominaisuudet. Minun mielestä erittäin huolestuttavaa kehitystä on se, että etenkin tuolla Euroopan parlamentissa ja ympäristöjärjestöissä korostetaan sitä, että riskinarviointi on pelkkä hidaste. Pitää vaan poimia ne tärkeät vaaralliset aineet ominaisuuksien perusteella ja poistaa ne saman tien. Niitä kuitenkin tarvitaan useiseen tärkeään tarkoitukseen. Siellä on muun muassa hivenaineita ja vitamiinia, jotka aiheuttaa isoina annoksina syöpää, mutta niitä tarvitaan. Ja sen takia niin sellainen ajattelu, että altistustekijälle ei annettaisi mitään merkitystä, vaan katsottaisi pelkkiä ominaisuuksia, niin se vie tavallaan välineitä riskien hallinnalta pois, ja siihen suuntaan mun mielestä ei pitäisi mennä. Eli periaatteet on perinteinen riskinarviointi ja kunnon tutkimus, muuta vaihtoehtoa ei ole. Sillä mennään eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Sä et saanut ihan aikaa täyteen, vaikka lupasit ylittää sen. Ai, no mä ajattelin, että jos mä olisin voinut periaatteessa Karinkin luennon. No Mäkelän Karin luennon puhuu, mutta jos Karinkin. Jos Kari pitää Karin luennon. Kari Haring, ole hyvä. Haluatko käyttää? Haluatko kommentoida? No ole hyvä. Tule pönttöön. Niin... Ei, no ei tulla. Mä voin tulla pönttöön. Pääset televisioon näissä, kun olet pöntössä. Joo, hyvää huomenta. Juha kyllä voisi sanoa tyhjensä pajatson aika tehokkaasti. Me
Mäkelän-Karin kanssa ollaan näistä asioista keskusteltu, ja vaikka Kari ei ole täällä paikalla, niin luulisin, että meillä ei kovin paljon ole niin kuin näkemyseroja näistä asioista. Mutta en kuitenkaan rupea niitä Karin slaideja esittämään täällä. Tämä keskustelu työperäisestä syövästä on tarpeellista, ja on ihan hyvä, että tämmöinen seminaari on järjestetty. Kiitoksia kaikille puheenvuoron käyttäjille. Ihan samalla lailla kuin Juha tuossa omassa puheenvuorossaan totesi, niin myös työntekijäpuoli näkee tärkeänä sen tutkimuksen, jota tehdään, laadukkaan tutkimuksen. Totta kai meillä on tiedossa näitä olemassa olevia riskitekijöitä, ne täytyy työpaikalla huomioida. Silloin kun tulee uusia aineita ja niistä ei ole tietoa olemassa, niin sitä varovaisuusperiaatetta on tärkeää noudattaa. Tuo altistuneiden seuranta nousi esille, ja tämähän on esimerkiksi asbestin osalta, niin meillä kyllä hyvin tiedostettu, että jos on asbestille altistunut, niin täytyy miettiä sitä altistumistasoa ja sitten huolehtia siitä, että sitä seurantaa tehdään. Tärkeää on huomata se, että näitä muitakin syöpää aiheuttavia tekijöitä on kuin nämä kemikaalit, ja Juha omassa puheenvuorossaan otetaan kyllä hyvin esille. Kemikaaleissa ei tule fokusoida sitä huomiota pelkästään syöpävaaraan. Herkistävyys, muut vaikutukset on otettava huomioon, ja jos ajatellaan sitä työpaikkaa, niin kyllä nämä tapaturmavaarat on sellaisia, joita ei voida ohittaa. Eli perusteena on oltava siellä työpaikalla tapahtuva riskinarviointi. Kun me hoidetaan siellä työpaikalla tämä riskinarviointi asianmukaisesti, huomioidaan ne perusasiat, mitä on, niin iso osa siitä syöpävaarasta, mitä siellä mahdollisesti on, niin tulee samalla hoidettua. Ja työpaikalla on ne perusasiat tosiaan laitettava kuntoon, ja pienet työpaikat tarvitsevat työkaluja, apua, ohjausta tässä omassa työssään. Suomessa keskeistä on tämä korkealaatuinen työturvallisuusjohtaminen ja riskihallinta. Työhygieniaa pitää edistää, ja jos jonkun toiveen voi esittää, niin varmasti näitä työhygienisiä mittauksia on tarvetta tehdä ja tehostaa siellä työpaikalla. Ja kyllä työsuojeluvalvonnassa on syytä hyödyntää olemassa olevaa tietoa niistä korkean riskin töistä, työpaikoista, aloista, joissa on sitä tehtävää työtä. Ja lopuksi haluaisin kyllä niin kuin korostaa sitä yhteistyötä, mitä työpaikalla tarvitaan, ja minusta niin kuin esimerkiksi kemian teollisuuden ja palkansaajajärjestöjen yhteistyö on semmoinen, joka kelpaa kyllä esimerkiksi tässä työturvallisuuden kehittämisessä Suomessa ja Euroopassa. Kiitos, Kari. Ja nyt